Lakahakkeen oikeesti liven jäätelö. Se on kiva kun nää äänet flashaa samalla kun se flashaa, niin. Laitaanko sä oikeesti liven päälle? Joo, vielä sulla. Paljonko on katsojia? No ei vielä yhtään, se on perään kuvaa. Ois ollut hyvä sitten, kun ois tullut joku katsoa, sitten kaikki ois ollut sokeita. Täällä on 5. Terve vaan. Ottakaa kaikki keskaa. Hei, fuck you. Okei, ei. Taputusta katsojille. Joo. Tässä siellä tapahtuu. Jotain Ottakas tää. katsojat. Ok. En sanokaan mitään, mut mun videolla näkyy. God. Niin, mun videolla kuitenkin varmaan näkyy kuitenkin paremmin. So. Se on hyvä asia. Niin on. Kuule, mulla on live päällä, niin se on hyvä. Mulla on YouTube päällä. Ei, katsojat, teidän pitää tehdä tälleen. Kyllä pitää tehdä. Ja Jos sä ei pidä, niin ette oo coach. niin. Bossit Kerro on. mitä? Hei. Kertoko, miten meillä on tontirahaa? Meitä? En tiedä. Mä vähän hakannut flashbang. Meillä melkein on. Tai no. Muistakaa, että teillä on kans mun kanava. Joo, tilakkaa mun kanava. Mä haluun Mun ja grillaa. ton. Tilakkaa Mun mun ja. mun kaverin kanava. Ja Niin. tilakkaa tää YouTubessa, tää on Vartunteri. Boy. Niin Vartunter. Jos ette tilaa, niin mörkö tulee tehdä sähköä. Ja Ja tappaa. syö Miten? kaikki. Joo, se tappaa. Hei. Hei chatti, olisiko ehdotuksia mihin mappiin mennään? Niin, Altamon se. No ei voi katsoa mitä mä Okei. Mikä titoa niin? Pitäisikö? Joo kai. Älkää Ei sitten. ehkä vie. Ei Ei oo pojat, ei. järkeä käyttää. Ei pojat, ei näitä vaatteita sitten enää kannata käyttää. Ei joo, vataa! Hyi! En mä ainakaan halua ne koskella. Meillä on 1119 ekuilta päiviltä. Mä käyn vielä kusemassa näihin. Joo. No sä oot jo valmiiksi kusiasussa. Älä vielä laita. Skoul. Lama pap. Pääsiäispuku. Näkyykö sulle, että mä oon Näkyykö Pääsiäispuku. sulle, että mä oon jännis? Kattokaa, mä oon jännis. Pääsiäispuku. Mä oon jännis. Ei nyt oo pääsiä. Joo. Onks mulla sama täys pupuporo? Ei tää on Titani. Ei kun... Tulkaa tänne joku, mennään Fire. Minä tuun. Ei, mä oon Jumi. Koljuissa. Vois lähettää kyllä. Aika pakkassa pitää. Se Pierre. Hyi vittu. Mä tulin yhtä nopeasti ulos kuin sisällä. No tää vaikea. Joo, mulla on hyvät sähkö tossa toisella. Mä kyllä katon sitä niin paljon.
Niin. Jätitte meikän tonne. No en minä vittu tiedä, mihin sä oot nyt sitten Mä sanoin, että mä jäin jumiin. En minä. Hei chatti, pitäisikö mä etsiä bunkkuleerit tehdä? Joo. Butleri on ainakin hieno. Se on semmonen... Kohta tulee Dogimanin näköinen hahmo. Sitten, kun se näyttää siltä, että se on ryypännyt vähän. Mennään viemään, meillä on tämä pirusti. Mitä sai kassakaappi? Niin on, hyvä. Eikö Täällä kuuluu läpsytystä. Oota. Väinö. Ei vaan. Kuultiinko me täällä? Joo. Nakko. Seurakkaa mua vaan. Mä en tiedä mistä me tultiin. No, en mä pysty, mä painan. Täällä! Anna se kassakaappi. Mennään tänne Filaan. Siellä oli kamaa. Chatti, niskutatteko te teidän persettä vai missä kuulut? Mitä? Chatti, niskutatteko te teidän persettä vai missä kuulut? Mä en kuulu mitään. Meillä muuten lethaleskeettiin. Eikö? Ei. Vittu, se pitää korjaa. Pitää laittaa. Meidän pitää laittaa lethaleskeetti. Mikä lehkalle escape? Eli mobit pääsee ulos. Ei. Kyllä. Mä vien sinne takas, missä mä edes puhuttiin. Eiks? Chatti on päätä uusi päivitys, mistä tuli näitä linnut ja satanaa kotiin. Itse ainakin 5 kaupungista. Mun mielestä meidän pitäisi jo lähteä. Mennään kohta, katsotaan jos täällä jatkuu. Niin jos tulee yökin ihan kohta. Totta. Ei sieltä tultu. Miksi mä kuulun? Mä en halua ottaa selvää. Mätä vittu. Mä oikeesti kuulin. Mikä toi oli? Oh Mitä? hellaa. Mä lähdin. Siia. Mikä siellä oli? Mä en varmaan on sulla se modi päällä, mistä on se ukko, joka katkoo päitä. Mä en varmaan, että onko se mulla päällä, että se tulee luotse ja katkoo päitä ja sitten happaa. Mä menen eka. Mulla on painavimma. Mä menen, sulla on painava. Sä oot niin painava. Oikeesti. Onko tää ovi? Mä kosken. Miksi te tulitte samaan aikaan, kun mä sanoin, että mä meen? Mä en tullut. Vittu, se kestää kahtaa. No ei kyllä kestänyt. No varmaan. Tuo No, lähti taitaa olla käy liian- sinne noitten painavien juttujen päällä lähtee menee. Tänne näin, kun tulee jätti. Tulee jätti, niin mä hakkaan sitä tällä lappijolla. Chatti jätämme venaa, kertokaa. Jos haluatte nähdä jätti ja jätikaisen. Kun se Joo, kuolee. jääkää. Okei, mä jätän. 4 tyttöä sitä jäädä. Ja mulla on livessä 6 tyttöä. Ferkka, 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 ferkka.
Mä kuulin just, että joku sanoi täällä, että I'm gay. Ei. Täällä ei tee lintuja muuten. Mä tapaan. Hei pojat, mikä asu mulla on päällä? Sulla on sellainen musta, missä sulla on perseessä paska. Niin, kyllä näkyy housu. Hei, Tää näin. onks mulla nyt piikki? Onks mulla nyt päällä piikki? Hei, sä olet edelleen minioni. Tässä selitä. Niin, mutta onks Kun sä sulla? oot Luigi. No ihan sama, mä oon Luigi sitten. Nyt tuli yö. Katolle! Kaljalle pas. Mulla näkyy, että mä oon ite sininen. Vai valkoinen? Niin. Hei, kaikki alkaa perkkaa. Väinö, kato, että mitkä vaatemodit sulla on päällä, niin sit kun mä se Lethal Escape, niin mä laitan tämän saman. Joo, tässä se Väinö, Lethal katso. Escape. Sieltä, että ei kun yhden tarvii vaan laittaa tossa. Gei. Niin, sen pitää olla Väinöllä. Miksi tossa se on monsteri jo? Kun se pitää olla omistajalla se modi. Hei, puinen past! Voitko tulla esille? Meillä on täällä joku 6 kattoja ja haluu nähdä sut. Ei, Kuulit mä tämänpä. just sen askeleen? Joo, moro vaan kaikille uusille, ketkä tuli tähän chattiin. Tänään tosiaan palataan Vallet. Mutta niin ihan pelleillään täällä kavereita. Superperuna, käykää tilansa kanava. Se on War Thunder Boy ja sitten täällä on tää joku neitsyt. Warthunder Boy 33. Niin. Täällä on joku neitsyt vielä, joka ei osaa tehdä mitään. Osaa vaan Muuta ferkata. kuin verkkaa. Ja osaa tehdä näin. Toi useampi vaan lähtee kostaa kakkoja. Sillä. Jätti. Miksei täällä tuu mitä kertokaa meille? Pitääkö me tehdä kulttuurituaa? Onko mä käyn houkuttelemaan? Itto. Chatti, pitääkö me oikeesti tehdä rukous? Jee. Oi maamme gay! Vittu! Gay. Joo. Missä hei tossa se läski Miksi on? täällä ei oo sitä kylttiä? Miksi aina liikkuu kun heti, kun se on kirjoittanut sen? Se oikeesti, missä se läski on? Hei pojat, hiljaa! Joku koira vaan. Läskit! Hamar! On torvi tuolla alhaalla, käykää joku ottaa se. Mikä? Eiks meillä oo täällä torvi mukana? Mitä saatas sitä torvaa? Eiks meillä torvaa? Koko pieni. Täällä ei tullu mitään hirviöitä vastaan. Venakka, mä käyn katsomaan tällä See ya. Pitäisikö meidän lähteä sillä väliin? No ihan sama, saat päättää. Etin ne hirviöt. Koko ajan. Kei. Kävikö sä alhaalla? Käyt kellarissa. Käy tuolla alhaalla.
Pitäis kuolla. Tää laiva lähtee muuten ihan kohta. Katsotaan kerkeekö. Kerkeekö? Tää kerkee! Yes! Meidän lähtee. Ei kun ei mitään. Meinasti lähtee. Ennen kuin joo. Näköjään. Miksi ei siellä ollut niitä geitä? Hei Joona, pitäisikö meidän viedä katsojat sinne tiettyyn mappiin? Joo, sinne pelin kalliimpaan, sinne 1500. En minä tiedä mitä se maksaa. Vai Embore? Se mitä se yksi tyyppi näytti meille. Se Siellä Embore. vähän kivaa tapahtui. Se Embore. Ja se 1500. Kyllä. Embore. Ei Embore maksa 1500 päivänä. Se ei vaan löydy luuttia ikinä, se on ihan paska. Mennään sinne pelleille. Se on 150. No mennäänkö me sinne? Juu, robottipaikkaa. Perkele. Kulliperkäjä. Eh. Isko! Mitä vittua? Mitä? Näin. No niin, että... Embryon. Jäädä vaan pelleilee hetken saa. Mä haen luuttia siellä. No niin! Es täällä on yö! Ei kun ei ookaan vai onko? Kattokaa, siellä on joku... On! Kattokaa! Siinä on joku laivan vieressä. Chatti, kattokaa. Täällä on paljon pellaa, ei näitä ukkeleita, katso tossakin. Se on likaava. Joko ihan superperuna menee ferkkaseen. Mä menen sisällä. Tuu sä, Heippa. Väinö. Tuu. En Tuu mä taida. Fereeksi sille. Mennään. Okei. Minä Ferelle. Joo. Missä se on? No, minä näytän, seuraa minua. Joo, koko. No on tänne päin. No vittu. Eikö toisella puolella? Yes. Löytyis jotain nyt. Otetaan vaan nää ja lähdetään menemään. Ei mä menen. Täällä olisi kyllä meinikin. Siellä ei meini ihan lähellä. Otatko sä toi näin? Siinähän meinikin lähellä. No, en oo herännyt. Väinö! Äkkiä! Daddy! Mä oon tän päällä ihan chillisti vaan. Puta ne luudet siihen alas.
Joo. Näytetään kattojille mitä käy. Mä kuulen teidät. Ota se flashlight. Ole. Tiputa, jos sä kuolet, niin se menee. En mä kuole. Joo, vittu, katsotaan. Mä oon vaan nyt tän päällä tässä nyt. Se olisi aika kiva olla. Että kyllä pitäisi herätä kohta. Ei oma herätys. Heräis jo. Pitäisikö herätä tuon romuun? Katsojat, sulkekaa korvanne. Herätys! Ei eikä sulkeko. Eela, tulee sen robotti päälle. Paina vaikka jotain
Ei tässä oo. Miten pitäis olla jo hereillä aikaa sitten? Pimeätä kuin Esterin perhe. Se oli jo aamu silti. Noin, kato. Mä en niinku enää esimerkiksi sähkö tai mun robottiin. Nyt mä näen sinne alta, mulla on brightness pienellä. Kello on Väinö, 14. kuuntele. Me tuonne settingseihin. Sitten kun se on se gamma kautta brightness. Ei mulla oo. Siinä full screenin alapuolella. Joo. Niin laita se ihan nollaan. Ja sitten cancel. Aitto, mä en edes näe teitä. Pitäisikö mun live joku päivä tollain peliä? Pitäis mä laitetaan ihan täysiin. Oi vittu! Nyt Kerro, miksi mun tää ei toimi sanoa. tai mä lyön. Jos et sä kerro miksi tää ei toimi, niin mä lyön. Koska katsojat ei oo tilannut kanavaa. Vittu. Tilaatte sen kanavan. Ja vittu. Sitten nää lähtee perseeseen. Joona. Musta tuntuu, että katsojat tulee pettymään, koska kello tulee kohta 12 ja tää lähtee. Me kävi muistuttaa. Voi vittu, se on iso. Mä löin sen, katso, mä löin tällaisen vierestä ja se osui sinne. Vittu, se on iso. Ja se kuoli ykköselle. Niin, mä löin sitä jo kerran ja muuta. Nyt siellä ei heräs sitten yksi. Brr. Mä hyppäsin alas ja koitin katsoa, että lähteekö ne robotit liikkuu. Nyt meidän pitää mennä uudestaan, koska me petettiin katsojat. Niin pitää. Ja sitten meillä on yksi päivä. Meillä on tarpeeksi rahaa. Niin kyllä. Niin joo. No mennään. Ja jos Elmu tai joku haluaa käydä sisällä, niin käykää. Mä voin käydä sisällä. Mä voin käydä sisällä. Sulla on kuitenkin se ihme pirunlepa ja juttu ja sä saat kannettua vitusti kamaa. Hei ja Miksi se kuollu? Hei, häkkeä. Aaaaaa! Mä en jaksa. Turbotesti. Ihsu. Enkä vielä tässä. Homo. Mitäs teillä on? Anson mennä sinne. No piipua. Sinä. Peli on väkivalta. Siis
täällä ei oo mitään. Yksi. Perkä. Pip. Avaa. Tässä on pakko myös. Hemmetti mä säkein tosta. Turretti. Mä lähden. Moro. Jyh. Missä se yksi? Tossa tulee. Näitkö sä vihdoinkin peiliin vai mitä tapahtui? Mä käyn Fireellä. Käviks se aina Fireellä vai missä sä olit? Vittu mä kuitenkin kiipeä tonne vuorelle, mä pääsin puolelle. Mitä helvetin ääni kuuluu sieltä? Holy shit. Miksi täällä kuuluu koko ajan? Pelkkä paistin muijassa. Ei Joona. Pääseeköhän mä tänne ylös? Missä se vesi on? Varmaan täältä takaa. Täältä, tästä. Näkis jotain. Tarviin taskulampua, että mä pääsen ylös. Mä en näe. Au! Mä osuin! Älä hitto, mä oon oikeesti milli HP. Sun mutsassa on. Eka tohon. Sit tähän. Sit näin. Koko ajan kuuluu vaan pii. Tän vuoren päällä olisi siinä mahdollista päästä. Kaikilta. En minä ainakaan päästä. Hyppii. Hyppii. Hyppää. Hyppää. Hyppään täällä muualle. Miksi se ei voi vaan hyppiä koko ajan? Ei tässä pääse. Hemmetti. Koko ajan kuuluu vaan pii. Vittu. Ei tänne pääse. Ei täällä ensinnäkään näe. No hemmetti, ei sinne pääse. Ei sä... Älä oikeesti.
Miten sä pääsit sinne vuoren päälle? Mä Ei pääsin päässyt. puoleen. Missä? Kun näyttää. No en mä varmaan enää. Mä rämppäsin spacea niin paljon, että se meni varmaan rikki. Niinpä ylös. Tarvii valoa. Miksi sä hyppää aina, kun tää ei voi ikinä hyppää? Hypi! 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 Hyppää! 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 Ei jaksa. Älä käytä lapsille huonoa mallia. Ei noin homokkaa tahdo herää. Onks ne tehty jonkun uuden niinku päivitykset, ne ei enää herää? Mä en näe. Toparis, no niin. Ja elikäinen väärin kirjoittaa. Sä kuulemma sanoit Väinölle, että kirjoittaa Unesube minä. En Muu kanava. sanonut. Mä en tiedä sun YouTube-kanavan nimeä. Mä en oo edes sanonut niin. Useittain. Ai minä. Ei vaan, toi Väinö. Miksi sä Väinö teit noin? Meillähän on helvetin homo. Vittu lähetään se. Pitäisikö se Väinö ottaa se Let Halkon escape niin? Joo, otetaan se sitten kun ollaan myyty. Joo. Ja sitten se mä... Mikäli on kamala tänne toiset vaatteet kanssa. Mennään DC:ssä puhumaan. Juu. Takki on mitä. Mistä hyvästä toi oli?